ensi pareera. Voi! Voi! Hyvä! Noi, hyvä! Välit ylös, potkut alas! Oi! Hyvä, hyvin tulee sen! Liikkeessä, liikkeessä! Hyvä, on sen näkää tos paikka! Kättä vaan, kättä vaan! Toi, sinun on kiinni, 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 puristeen saman paikka! Hyvä, hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä! Oikit sä kamen. Hyvä! Ja eteenpäin liikki. Potkin vaan, potkin vaan. Rupee olla jo jalat kipeet. Just toi! Tattu ootella. Liikkeellä tilo. Pykällä vähän teitä. Nyt tee se mitä kuuluu. Puolet mennyt. Heti paikkaan, noin. Liikkeessä. Hyvä liikkeessä. Pidä keskustaa. Älä anna olla siis. Aina! Aina! Aina!
terävästi vaan. Uudestaan noin. Ja anna se tottaa just noin. Niin sä mennyt? Kaksi jäljellä. Tätä pienellä käännöllä asiaa. Oi juuri! Oi! Ja jatko! Mitä päästä yhtä? Oi! Jatko! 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 Jalat irti! Nyt töitä! Pitää tehdä töitä! Nyt et anna yhtään siltaa, tilaa! Siltaa! Mä ajan on ilma pois ja haet sitä mitä pitää olla. Vahva kontrolli! Hyvä kontrolli takana. Tilaa vaan! Käsillä ylöspäin lukkaan sen tilaa. Oi just tuota, pidä vaan. Nyt pitää päästä pois. Pidä. Mä oon koko ajan sillä kädellä. Tuolle kädellä. Anna sit kättä. Vähän siltaa on sille, että... Koita siltaa. Kyllä haet semmoista vahvaa. Koita hakee niitä jalkoja vapaaksi ja lähtee siltaamaan. Minuutti. Aivan niitä jalkoja vapaaksi. Toinen jalka on jo vapaa. Aktiivisuutta päällä. Peukalo ylös! Ei tule! Jätä vaan! Tilaa vaan! 10 sekkaa! Vyö kiinni, Purista se, ota päästä kiinni ja mennä sen alla suoraan! Jaksaa! Stop! Hyvä. Voitto on punaisen kulmauksen 100 metriä.